leukko. No olihan tuo nyt jonkunmoinen emäntä. Kyllä. Jalluinen pyttipannu tuli tuossa syöpöteltyä ja oli kyllä sen verran räväkän kokoinen satsi, että tässä nyt tuskin tarvitsee enää mitään hirveitä iltapaloja ruveta tekemään. Tuolla satsilla kyllä pärjäilee jo ihan melkeinpä niin kuin huomen aamuun asti. Ui, siellä vähän revitellään. Tässä tultiin käymään täällä vähän metsän siimeksessä, niin saapi riepukainen sitten tarpeensa toimitella ja tehdä. Tuossa katsoin tuolta internetin ihmeellisestä muolimasta, että sekö niin kuin vähän ensi viikolle lunta olisi lupailemassa. Perskutarallo. Ja se on lumiukkoja tekemään ja lumiakkoja ja lumilinnoja. No, jospa nyt ei kumminkaan ihan älyttömiä lumiveistoksia vielä ruveta tekemään. Mut suottaahan se olla, että rykäsöö muutaman sentin valkoista shaisea. Joo, tulepa roki lähettää. Takaisin päin. Tule. Semmoista. Täällä on kyllä hyvä, hyvä käydä rokiin kanssa, kun sopi vapaana olla ja näin päin pois. Mutta myöpä jatketaan tässä kipuamista ylöspäin. Perkule, mikä on mulla korvaa? Sääkeli. Joku kärpänen vai mikä? No. Toivottavasti se nyt ei jäänyt sinne minun korvaan. Jees, mutta näihin kuviin ja tunnelmiin. Heipä hei.